Joo, tosiaan mun nimi on Matti Saarinoksa ja asutaan täällä Helsingissä Laajasalon kaupungin osassa. Ja no, me ollaan asuttu semmoinen pikkasen vajaa pari vuotta ja rakas vaimoni asetti semmoisen toiveen tietyssä vaiheessa meidän elämänkaarta, että hän haluaa vielä joskus asua valkoisessa kivitalossa. Jämerältä ollaan tilattu tämmöinen lähes avaimet käteen kivitalopaketti ja se on sitten sen mukaan pystytetty tähän. Et Jämerällähän olisi ollut useita vaihtoehtoja, että periaatteessa me oltaisiin voitu ostaa sieltä pelkät kivet. Tai sitten me oltaisiin voitu ottaa tämä paketti täysin avaimet käteen, että muuta kuin kannetaan mööpelit sisään. Mutta me sitten päätettiin, että me ostetaan niin sanottu tämmöinen vesikattoon valmiina avaimet käteen paketti, joka tarkoittaa, että talo luovutettiin meille semmoisena, että siinä oli huopakatto tuolla katossa ja vesi ei satanut sisään. No siihen pakettiin kuuluu semmoinen niin kuin yleissuunnittelu ja vähän tarkemman tasoinen rakennesuunnittelu. Ja sitten tietenkin se urakointi, että se talo sitten tuli sitten siihen ajan mukaan. Ja sehän muuten todella meidän kaikkien hämmästykseksi, niin se tuli täsmälleen niin kuin siinä suunnitellussa rahassa ja täsmälleen siinä suunnitellussa aikataulussa. Ja yksi mikä oli tosi tärkeä juttu, että me saatiin Jämerän suosituksesta niin todella hyvä työnjohtaja tälle työmaalle, joka käytännössä hoiti kaikki paperityöt ja ohjasi sitten koko tätä rakennustyömaata sen koko rakentamisen ajan. Se mitä siitä jää mieleen, että itse se prosessi oli helppo. Ja sitten toisaalta niin kun Jämerä ei jättänyt mua yksin siinä vaiheessa, kun piti miettiä niitä muita ratkaisuja, mitkä oli periaatteessa sen yhden ainoan sopimuksen ulkopuolella. Se on erittäin ammattimaista toimintaa. Et ei ollut hetkeäkään niinku semmoista fiilistä, että niinku noille ei ole tämä homma hanskassa. Et on niinku, niillä on ammattilainen tiimi.